Tänään kävellään 67 000 askelta. Oikein hyvää huomenta vaan kaikille. Tänään tosiaan kävellään 67 000 askelta Tatun kanssa. Ja me lähdettiin just molemmat kävelemään omista kodeistamme toisiamme päin. Ja sitten kun löydetään toisemme, niin jatketaan sitä matkaa. Ja tällä hetkellä tosiaan tommonen 60 askelta on tullut aamulla. Niin sen kun kertoo vaan muutaman kerran, niin sehän on siinä täynnä sitten tuo 67 000. Mut semmonen niinku arvioitu lopettamisajankohta on tuossa 10 ja 12 tunnin päästä. Yes. Kello näyttää tommoista 4300 askelta ja Tatu tulee siltä vastaan. Let's go. Keho luulee, että se tulee proteiini. Pitstoppi. Pikkasen makea, pikkasen suolainen. Tuu hyvä. Akillesjänne repee. Ei hyvä. Se ei oo hyvä. Ei hyvä. Puoliväli saavutettu ja tuntui vielä ihan hyvälle jaloissa. Tässähän kävi semmonen kusinen juttu, että meikä Watchissa on 10% akkua. Yes. Helmi toi meille tämmösiä vauhtikarkkeja, joten... Ja kengät. Niin kengätkin. Maiharit jalkaan. Tämähän on niinku vihreitä kuuliaisuus, mutta vähän niinku... Vähän joku kirpeä. Kirpeä tai semmonen niinku... Jep. Paljon freesimpi. Joo. Vitun hyviä. Nyt seisoo. Mä en saa ihan varpaita samaan linjaan. Enää mä katsoin sukkaarvuus. Tino meinas luovuttaa, kerran rehellisesti. Pasaarille päästy 59 200 askelta on mulla. Tatulla, paljon sulla puuttu 3000 askelta? 64 tällä. 64 000. Mulla on niin paljon pidempi askeli jossain vaiheessa sitten. Tatulla oli toi askeli ihan helvetin lyhyt, kun sitä sattui niin paljon. Niin se on jotenkin mennyt ohi noissa askeleissa, mutta meinasin siis olla silleen, että no katsotaan Vänärillä, että paljonko olet. Jos tarvii vielä muutaman tuhatta, niin mä vittu opetan, mutta Tatu puhuu yli ja me tullaan kävelemään vielä ihan reippaasti. Ei, me on pakko vaan niinku kirjeen tahtia. Eipä tarkenna. 6-7. Mulla puuttuu vielä 4 tonnia. 6-7. Nyt on loppusuora. Mulla on 66 933 askelta. Ja nyt ollaan tässä satamassa, niin se vähän menee 67 000 yli. Mitkä Tatu sun fiilikset? No mietin fantasian mustasta lampaasta, kun ollaan ovella tässä. Sehän se ois. Ihan, no vähän turhaahan tää, kun mulla on 72 000, niin vitun Tino saata. Yes. Oli tilannepäivitys. Mulla on vähän tämmöstä tönkkää tää kävely, mutta lähdetään viinijuhlille, jee. Ja yhteensä tosiaan tuli 67 500 askelta ja vajaa 60 kilometriä. Aika hyvä.